Moikka, mun nimi on Heli ja on puhelinmyyjä, mutta en omasta vapaasta tahdostani, vaan olosuhteiden pakosta. Ja tässä videossa kerron, miten päätyin niin epätoivoiseen tilanteeseen, että joutuin lähteen tälle ehkä kaikista huonomaineisimmalle alalle. Ja mulla ei tosiaan ainakaan tässä vaiheessa vielä nyt ole varsinaista videokameraa, nauhoitan tätä mun läppärillä, niin on tosi outoa yrittää katsoa tuonne kameraan, kun se on tuossa yläreunassa. Silmät automaattisesti haluaisi katsoa tuota läppäriruudulla näkyvää kuvaa, niin saa nähdä, että miten mä tässä onnistun. Mutta no, joka tapauksessa teininä haaveilin, että vielä joku päivä elättäisin itteni kirjailijana. Mulle luettiin tosi paljon lapsena ja heti kun opin itse lukemaan, niin olin aina nenä kiinni kirjassa. Ja aloin jo ihan alle 10-vuotiaana kirjoittaa omia runoja ja tarinoita ja yläasteen aika nopea oli ihan varma, että musta tulee vielä luovan kirjoittamisen alalla jotain suurta. Mutta kuitenkin sitten siinä vaiheessa, kun piti se valinta tehdä, että miten sitten, mihin jatketaan, niin järki sanoi, että pitää opiskella joku oikea ammatti. Ja kaikki piti ihan itsestään selvänä, että menen yliopistoon ja musta tulee maisteri, niin kouluttautuin sitten kielten opettajaksi. Ja yliopisto-opiskelu vei, no ne, jotka on sen kokenut, niin ne kyllä tietää, vei pikkuhiljaa multa ihan kaikki vapaa- ja lukemis- ja kirjoittamishalut, ja lopulta en sitten enää lukenut tai kirjoittanut ollenkaan, paitsi silloin, kun oli opintoja varten ihan pakko. Niin tosiaan siinä se kirjailijahaave jäi sitten ihan vaan haaveeksi. Ja valmistumisen jälkeen juoksin sitten opettajan töiden perässä, tekin sijaisuuksia ja muita erilaisia pätkätöitä ja pikkuhiljaa siinä kaikenlaisten uudistusten ja säästöjen ja digiloikkien myötä vuosien kuluessa, niin se opettajan työ alkoi olla vähemmän ja vähemmän mielekästä, eikä loppujen lopuksi enää juurikaan sitten muistuttanut sitä työtä, johon olin yliopistossa kouluttautunut. Ja lisäksi olen myöskin ihmisenä ihan supertunnollinen ja aivan liian kiltti ja myötätuntoinen, ja omistautuin sille mun työlle niin, että ajan mittaan poltin itteni siinä ihan loppuun. Niin oli sitten ihan pakko vaihtaa alaa, ja vaikka olin jo yli 30 ja halusin kovasti auttaa ihmisiä elämään onnellisempaa ja mielekkäämpää elämää, niin kävin siinä sitten muutamia erilaisia koulutuksia, jotka antoi mulle työkaluja tätä varten, ja viimeistelin tämän kouluttautumisen yrittäjän ammattitutkinnolla ja yritin elättää itteni yrittäjänä. Mutta niin, selkeästi ihmiset täällä on kuitenkin jo tosi onnellisia ja tyytyväisiä elämänsä, kun kukaan ei halunnut mun apua. Ja yrittäjänähän en tosiaan saanut starttirahan lisäksi sitten mitään muuta tukea, niin elin niillä rahoilla, jotka olin saanut säästöön mun opettajan uran aikana. En onneksi ole mikään hirveän suuri tuhlari, niin ne riitti joksikin aikaa, mutta tietenkin kun mistään ei rahaa lisää tullut, niin säästötilin saldo alkoi pienenemistään ja aloin sitten taas jonkun ajan päästä hakemaan palkkatöitä. Opetusalalle mä en voinut palata, olin ihan varma, että palaisin siellä taas äkkiä loppuun, mutta hain kaikenlaista mahdollista asiakaspalvelutyötä, mitä realistisesti pystyisin tekemään ja missä saisi hyödyntää tätä mun aitoa auttamisen halua ja helposti lähestyttävää olemusta ja hyvää kielitaitoa. Ja no tietenkään se opettajan työkokemus nyt ei ihan yksi yhteen niin kuin muun asiakaspalvelutyön kanssa mene, mutta kyllähän siinä oppii tulemaan toimeen monenlaisten erilaisten ihmisten kanssa ja tosiaan niin sillä tavalla sitten on hyödyksi siinä. Ja tavallaan niin kuin sillä, että on tehnyt tuommoisen yli 10 vuoden uran opettajana, niin vähän niin kuin todistaa sen, että osaa tosiaan tulla erilaisten ihmisten kanssa toimeen ja työskennellä itsenäisesti. Mutta niin, aikaa kuluu ja pääsin kyllä muutaman kerran haastatteluun, mutta en sitten loppujen lopuksi kuitenkaan kelvannut mihinkään. Ja vuokra ja laskut piti kumminkin maksaa joka kuukausi ja siinähän tietenkin ahdistus ja epätoivo kasvoi koko ajan, kun rahaa oli joka kuukausi aina niin kuin vähemmän kuin edellisenä kuukautena ja oli niin kuin koko ajan sitten tietoisuus siitä, että jos se nyt saa jostakin äkkiä töitä, niin kohta ne rahat loppuu ihan kokonaan.
Mutta vihdoin sitten yhdestä puhelinmyyntifirmasta tarjottiin mulle työpaikkaa ja katsoin, että siinä pohjapalkka riittäisi juuri ja juuri vuokraan ja välttämättömiin laskuihin. Ja rahat ruokaan ja käyttötavaroihin ja elämiseen ja sen sellaiseen pitäisi sitten tienata myyntiprovisialla. Tässä vaiheessa olin jo tarpeeksi epätoivoinen, että otin tämän paikan heti vastaan. Olisin ottanut vastaan ihan niin kuin siis mitä tahansa, millä olisin vain jotenkuten pystynyt pärjäämään. Ja mun esimies tähän päivään asti sanoo, että on ahkerimpia ja tunnollisimpia työntekijöitä, mitä sillä on ikinä ollut. Minusta siis työaikana kuuluu tehdä töitä ja kaikki työtehtävät aina parhaan kyvyn mukaan. Mutta siis onhan tämä ala mulle ihan niin väärä kuin voi vaan olla. Mä haluaisin kovasti olla avuksi ja hyödyksi ilman, että häiritten ketään, mutta sen sijaan tällä alalla koko työpäivän vaan häiritten ihmisiä heidän työ- ja vapaa-aikana. Lisäksi mulla on tosi voimakkaita arvoja ja periaatteita ja luonteenpiirteitä, jotka on ihan suoraan ristiriidassa tämän alan käytäntöjen kanssa. Ja itse asiassa mulla on tästä aika paljon sanottavaa, niin teen tässä jossakin vaiheessa myöhemmin erillisen videon, jossa avaudun tästä sitten ihan kunnolla, mutta tässä nyt lyhyesti sanottuna, niin tällä alalla työskenteleminen tuntuu minusta ihan tosi pahalta ja siihen on siis useita erilaisia syitä. Mutta niin siitä huolimatta vuokra ja laskut ja ruoka ja eläminen ja sellainen pitää kuitenkin maksaa ja sitä varten mulla on pakko olla työpaikka. Niin olen nyt sinnitellyt tässä työssä noin vuoden verran ja samalla jatkanut työnhakua. Ja olen taas tuossa vuoden mittaan päässyt muutamaan haastatteluun, mutta en sitä pitemmälle kuitenkaan missään. Niin saa nähdä, että kuinka pitkään mun täytyy tässä vielä jaksaa sinnitellä. Tässä puhelinmyyjän päiväkirjavideosarjassa avaudun kerran viikossa tai parissa, vähän riippuen siitä, että miten näitä videoita saan aikaiseksi ja jaksan tehdä, niin kaikenlaisesta, mitä mulle tulee vastaan työpäivien aikana. Ja tietenkin riippuen siitä myöskin, että miten mulla on sitten asiaa, että ihan tyhjästä en ala videoita tekemään, että jos sinäkin viikkona ei mitään asiaa ole, niin sitten sinä viikkona en videota tee, vaan saattaa olla tosiaan joinakin viikkoina tai joskus niin kuin kerran viikossa ja joskus kerran 2 viikossa, mutta joka tapauksessa niin todennäköisesti tämä videohomma auttaa mua jaksaan sinnitellä vähän paremmin, kun saan täällä tosiaan avautua asioista, mitä vastaan tulee ja mieleen ja hampaankolloin jääpii. Ja ehkä saan tässä myöskin jotain hyvää ja hyödyllistä ja viihdyttävää aikaan, kun tosiaan avaudun näistä kokemuksista ja avaan sitten vähän tämän alan yleisiä käytäntöjä katsojille. Ja saan tässä sitten ehkä myöskin laajennettua ja syvennettyä ihmisten ymmärrystä siitä, että minkälaista tämä työ oikeasti on ja miksi puhelinmyyjät käyttäytyy niin kuin käyttäytyy tietyissä tilanteissa. Ja tietenkään mitään mun työnantajayrityksen salassa pidettäviä asioita en saa kertoa, mutta olen kyllä siinä ymmärryksessä, että saan puhua tämän alan yleisistä käytännöistä. Ja ihan suurin unelma mulla tässä olisi, että saisin tarpeeksi katsojia, että alkaisin saada näistä mun videoista sen verran rahaa, että saisin itteni elätettyä ihan tällä. Eikä tarvitsisi enää ikinä soittaa yhtään myyntipuhelua. Se olisi niin kuin mahtavin asia ikinä. Ja olisi ihan parasta saada tämä unelma toteutuun jo tänä vuonna, ainakin osittain, jos ei ihan kokonaan, niin että voisin tuossa vuoden loppuun mennessä jo lopettaa puhelinmyynnin joko kokonaan tai alkaa tekemään sitä ihan vaan osa-aikaisesti. Ja jos haluat auttaa pelastaa mut pois tältä alalta, niin tilaa tää mun kanava, katso näitä mun videoita ja tykkää ja kommentoi. Ja jaa näitä mun videoita sun puhelinmyyjätutuille tai sellaisille tutuille, jotka vihaa puhelinmyyntiä tai jotka on uteliaita tämän alan suhteen ja haluaa ymmärtää. Kaikki nämä asiat auttaa uusia ihmisiä löytää mun videoita niin, että vielä joku päivä tosiaan saisin itteni elätettyä ihan näillä. Ja mulla on myöskin englanninkielinen pelikanava. Jos haluat sen tsekata, niin
linkkaan sen tonne videon kuvaukseen. Mutta ei tässä nyt sitten tällä erää tämän enempiä muuta kuin kiitos, että jaksoit katsoa tämän loppuun asti ja nähdään taas seuraavassa videossa.